Viehättävässä kylässä kumpuilevien kukkuloiden ja vehreiden peltojen välissä Olivia eli elämää, joka oli täynnä pikkukaupungin olemassaolon yksinkertaisia iloja. Hänen maailmansa oli yksi tiiviistä yhteisöstä, jossa jokainen kasvot olivat tuttuja ja joka kolkassa oli muisto. Tässä idyllisessä ympäristössä Olivian sydän tärähti ensimmäisen kerran naapuruston pojalle. Pojalle, jonka hymy näytti valaisevan hämärämpiä päiviä. Heidän ensimmäinen kohtaamisensa ei ollut pelottava, ja se tapahtui paikallisessa juhlassa eräänä leutoisena iltana. Keskellä naurua ja lasien kolinaa heidän keskustelunsa sujui yhtä vaivattomasti kuin kylän läpi virtaava joki. He puhuivat kaikesta ja ei mistään. Tulevaisuuden unelmistaan jokapäiväisen elämän arkipäiväisiin yksityiskohtiin. Ei kestänyt kauaakaan, kun he olivat erottamattomia. Heidän päivänsä olivat täynnä pitkiä kävelylenkkejä ja heidän iltansa viettivät viihtyisissä kahviloissa jakaen kahvia ja kuiskaamalla. Olivia ei ollut koskaan tuntenut näin ketään kohtaan. Hän oli hänen uskottunsa, hänen toivon majakkansa maailmassa, joka joskus tuntui liian pieneltä hänen unelmiinsa. Kun hän sai ajokorttinsa, jota he olivat innokkaasti odottaneet yhdessä, hän kuvitteli kaikkia paikkoja, joihin he menevät, seikkailuja, jotka heitä odottivat. Silti tämän orastavan romanssin pinnan alla oli etäisyyden pohjavirta. Este, jota Olivia ei oikein voinut ymmärtää. Heidän läheisyydestään huolimatta poika piti osan itsestään takaisin. Varjon, jota Olivia ei voinut läpäistä. Hän aisti hänen epäröinnin, haluttomuuden päästää hänet täysin elämäänsä. Mutta hänen sydämensä oli liian kietoutunut hänen kanssaan ottaakseen huomioon näitä varoitusmerkkejä. Hän oli päättänyt murtaa hänen muurinsa todistaakseen, että heidän rakkautensa voi voittaa kaikki esteet. Mutta kun päivät muuttuivat viikoiksi, Olivia alkoi huomata merkkejä. Siellä oli joku muu läsnäolo, joka viipyi heidän yhteisten katseidensa ja puoliksi puhuttujen totuuksien välissä. Se oli blondi tyttö, vanhempi ja näennäisesti enemmän maailmasta kuin Olivia olisi koskaan voinut toivoa olevansa. Hän oli kaikki, mistä Olivia oli epävarma, muistutus niistä osista, joita hän toivoi voivansa muuttaa. Ymmärrys osui Oliviaan kuin kylmä tuulenpuuska, jättäen hänet hengästyneeksi ja eksykseksi. Hän ajoi esikaupunkien läpi, juuri niillä kaduilla, joilla he olivat haaveilleet yhdessä, missä he olivat nauraneet ja rakastaneet. Nyt kyyneleilleen, hänen petoksensa aiheuttama tuska oli terävä, periksiantamaton kipu, tyhjyys, jossa kerran oli lupaus ikuisuudesta. Olivian ystävät kyllästyivät hänen suruun, eivätkä kyenneet ymmärtämään hänen rakkautensa syvyyttä häntä kohtaan. He eivät koskaan tunteneet häntä samalla tavalla kuin hän, eivätkä koskaan nähneet haavoittuvuuden välkkymiä, joita hän osoitti hiljaisina hetkinä. Hän ajoi hänen kadunsa ohi. Muistot ja haamu siitä, mitä olisi voinut olla, ahdisti. Liikenne kuiskasi hänen nimeään. Heidän jakamansa nauru on nyt kaukainen kaiku. Olivia tiesi sydämessään, etteivät he olleet täydellisiä, mutta hänen tuntemansa rakkaus oli todellista, suodattamatonta ja raakaa. Hän ei voinut käsittää, kuinka hän eteni niin nopeasti, kuinka laulun melodiaan kaiverretut lupaukset saattoivat haihtua hiljaisuudeksi. Kadut, joilla he vaelsivat yhdessä, olivat nyt yksinäisyyden polkuja. Jokainen punainen valo muistutti heidän suhteensa stop-merkeistä, joita hän ei ollut huomioinut. Olivian matka oli sydänsrua.
Nuoruuden kudotussa kuvakudoksessa löydettyä ja kadotettua rakkautta. Mutta vaikka hän navigoi sanomattomien lupausten teitä, hän kantoi mukanaan ensimmäisen rakkauden katkeransuloista sinfoniaa, melodiaa, jota hän ei koskaan katuisi tuskasta huolimatta. Sillä heidän yhteisen menneisyytensä kaikuissa hän löysi voiman ajaa eteenpäin. Omaksua edessä olevan tien epävarmuuden. Yksin mutta katkeamattomana.